10 minuuttia jäljellä. Thank you.
Miten tää jatkuu, että mistä sit voi aikataulua? 0, 1, 2, 3. Sitten kun se vuoro on loppu, niin katsotaan mikä pääsee vaan. Tai onko jotakin muita pelin päättymiseen täyttäviä ehtoja. Okei. Okay. Aikapainotus sen verran, että jokainen siirto pitää tapahtua inhimillisessä tahdissa. Thank you.
Se on. Seuraavasta poikkeuksesta. Mitä Kahdeksan ja puoli minuuttia, niin haluaa, että vielä ylimääräistä. Mä vähän toivon, peli olisi vähän peittinkin peli. Se on kustus peliä itse. Mun pitää niin oikeastaan voittaa. Esa voittaa. Esa voittaa. Hyvä, tiedot pelasitte hienosti. Ei välittää näin helvetin arvokkaista paheista. Sutane! Sutane tussilla! Ainoa maailmassa! Jee, isto pääsee vielä MM! Se on hyvin! No, mä olen helppoa! Älä pois! Mä lähden pyyhkään! Onnittelut, Esa! Mitä tapahtuu edes? Mä en niinku nähnyt mitään. Esa. Tähän nyt jumalauta. Mies, vittu sun kanssa. Saatana. Esa. Esa. Vittu. Yks ei oo kaikista nopeet. Ja rakkalopat toimii se ihan kokonaan vielä. Yes, thanks you very much. Joo, ja toi kuinka paskaa se oli? Ihan paskaa. Se oli hirveä. Se oli hieno. Se oli hieno. Joka matka tai. Minä olen Kenkärpentti. Tämä matka on toinen uusi. Se lähtee teeksi pois. Mä katsotaan. Joo. Kenkärpentti. Mulle vastaat rikkoa vastaan. Sinä hävisin sen. Että sä voit. Mä tuppikkasin 2 kertaa, että viimeisen pakkeen. Voin nyt. Kuulisiko oikein? Mitä? Thank you.
Joo, aika pitkälti. Kansio. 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 Kansio.